23 Helsingistä Oulu saapuu raiteelle 2. No niin, siinä kuulitte, hei, se on semmonen tämän video unboxer mies lähtee vähän reissuun tässä, että on menossa vähän Ouluun ja sitä kautta Tervulaan, että mennäänpä morjestaan Mikaa, että se on pitkään ollut suunnitteilla tää reissu ja pitkään ollut suunnitteilla, että mä vähän kuvaan, että mitähän siellä Tervolassa oikein on kasettia, joten tästä tulee aikamoinen videoseikkailu, kunhan toi juna vielä saapuista. Oon siis Tampereen asemalla nyt. Tervepä taas teille vaan katsojille täältä Tervolasta. Kyllä, kuulit aivan oikein. Meikäläinen on lähtenyt Tampereelta, jättänyt kaupungin tomut taakse ja lähtenyt tänne kauas pohjoiseen maahan. Ja tulin tänne ihan kuule tätä Mikan kutsumana Tervolaan katsomaan, koska kaikkihan sen tietävät, Mikalla on kasettia. Ja aina kun kasettia löytyy, niin myös videoboxer mies, siis minä, Olen kyllä kiinnostunut näistä stäseistä. Mä en ole ikinä oikeasti, siis aikuisiellä käynyt näin pohjoisessa, että on vähän tämmönen jännittävä olo. Mutta kuten kuvasta näkyy, täällä on todella upea keli. Aurinko paistaa, lämpöä on, elämä hymyilee. Ja Mika, meillä on täällä Mika. Terve. No niin, morjens. Ja kiitos todella paljon. Okei, mä kättelen vasemmalla, mutta ei se mitään. Kiitoksia todella paljon, että kutsuit mut tänne ja tekemään tämmöstä videoa. Että sähän kävit mun tykönä silloin. Muutaman kerran käynyt. Niin, se oli, mutta on sitä vuosi jo. No, on aika tarkkaan vuosi. Joo. Onhan sitä reilukin. Me silloin puhuttiin kaikkeen kasetteihin liittyen ja silloinhan oli idea, että mä voin tulla joskus käymään. Ja nyt kun meikäläinen on tässä kesälomillakin kanssa, niin mikä sen parempaa ajan viettoa, kun lähtee tänne vähän reissuun tien päälle ja kyllä katsastamaan. Mutta kerrohan Mika, sulla on tuossa autotali. On, siinä on autotali. Siellä oli, me käytiin eilen jo vähän katsomassa etukäteen näitä ja mä voin kertoa, että voi pojat, siellä tulee olemaan hyvää tavaraa. Mutta niin kuin sulla on autotallissa semmoinen, ne on niin kuin käsittelemättömiä. No, tai siis suurin osa niistä on niin kuin ylimääräisiä nauhoja. Joo. Mitä on? Joo. Varaston puolella on sitten niitä, mitä on käsitellyt, joka odottaa hyllyä, mutta valitettavasti en saanut hyllyä vielä. Niin joo. Siis sä puhut käsittelystä, niin kerro katsojalle. Alkuperäiset kotelot ja putsattuja. Joo, eli sä putsaat kotelot. Kasetit. Kasetit. Poistan tarrat. Joo. Eli ja testaa sen nauhat sun kunnossa. Ja just. Ja niistä tulee kyllä viimeisen päälle. Just. Joo, mä näinkin ja ne on kyllä niin tosi top notch. Ja mutta sä niin kuin käytännössä teet tämmöistä vähän niin kuin videorestauraatio. Työtä. Mitä? Ihan omaks huviks, kun sä teet niin. No, harrastus on siinä kuin mikään muu. Niin. Mutta niin kuin et on mikään niin kuin virallinen instanssi. En. Epävirallinen kuitenkin. Mutta hyvinkin epävirallinen. Niin. Ei mitään, hei, suotta me tässä hölistää. Mennäänhän kuule katsomaan. Autotalli. Teillä on kyllä upeat miljöö kyllä täällä. Mä eilenkin jo ihastelin tätä. Sulla on autotalli, sulla on mönkiä ja on moottorikelkka, vene. On vähän täynnä tämä. Eikö veneen pitäisi olla vesillä? Pitää sen olla. Niin. Tässä on kasettia, sä et ole käynyt näitä läpi. Ei, kyllä ne on niitä, mistä pitäisi pikkuhiljaa päästä eroon. Pitäisi päästä. Oliko sulla semmoinen juttu, että kun sä sanoit, että päästä eroon, niin sä silti haluat katsella ne ensin. Kyllä mulla on semmoinen paha tapa, että kaikki pitää aina katsoa, mitä me hävitään. Joo. Mikä oli viimeinen, mitä sä hävitit, minkä sä katselit, muistatko? Mikähän se olisi viimeinen? Olisiko se ollut arvoton mies? Arvoton. Se Rutger Hauer. Niin, joo. Mitä en ole vielä postittanut, mutta pitää laittaa postiin. Joo. Eli hyvät katsojat, täällä on niinku tämmönen videokauppa sitten vähän niinku. Mikäs muuta? Katsotaan tästä ihan vaan, niin kuin tuossa näkyy olevan Hollywood Home Video. Noin näyttää, noin TV Enniskeritistä. Joo, noin taitaa. Angelina on sattumalta muuta just tuossa mun kellarivideossa oli myös kaikki angelinet. Vai hetki, mulla ei varmaan kaikkia. Mulla on 4 angelinia, mutta niitä on, onko niitä 5? On se jossakin tuolla laatikossa se viisi. Joo, ei kyllä tässä voi, siinä on 5. On ne 5. Joo.
No niin. Ei, on se ihan näkyy sen lopuksi. Joo, sitten tässä on, no tämähän on aika sekalaista tässä. Kyllä se on, tulee enemmänkin, ei niissä, niin kuin, osassa ne varmaan on kopiokasettia. Ja... robotti, jolla oli sydäntää. Tämä ei tosiaan näille mitään, mulla näitä, se on rehellisesti, niin en oikeastaan tiedä, mitä se laatuu. Maanjäristys uhkaa. Täällä on kaikkea. Ja justiin tää ei ole missään järjestyksessä, tää on vähän tämmöistä sekalaista settiä, mutta niin kun sillä laillahan ne parhaat löydyt löytyy. Warner Home Video, onks tää Battle of Britain? On taisi joo. En oo muuten ikinä nähnyt, onks sä kattonut tää? Oon joskus aikaa joo. Sitten kattonut. Joo. Mutta en kyllä muista, mut siinä vieressä on hyvä leffa, Johnny English. Eikö ikinä? Johnny English. Se on hyvä. Ei tää ei sanakaan mitään, että onks tää joku... Se on loistava. Joo. Mutta voi olla, että ei ole aivan sinun genre. Niin, voi olla, että siis toi on varmaan joku tommonen tosi tapahtumiin perustuva musiikkidraama tai joku semmonen. No ei se semmonen. No, sitten. Nää on jotain. Onks nää tyhjiä kansia vai onko? No, ne onko jo tyhjiä, mutta siinä on Nike, tuo mitä sä äsken vein, niin siinä on esittelykasetti ykkönen, mutta se on peetti. Joo, Nikessä on sitten. Kyllä. Treffit Elmossa. Tää on tämmöistä peruskamaa on tässä. No, kaikenlaista. Video Express on semmoinen kyllä niinku... Niitä on sikana niitä kasetteja. Mä en oikein oo... Ne ei oo kauhean... Vaikka tää on niinku yhtäläinen tää kasetti, tää kylki... Videotreidi. Niin. No. Jotenkin mä en vaan... Se ei oo mun todellakaan niinku suosikkilevittäjä. Vaikka niinku pitäis ehkä olla, koska siellä on ihan hyviä filmejä. Ja se on niinku ihan kuitenkin niinku tuollainen yhtenäinen toi kansityyppi, mutta en mä tiedä. Ei se kyllä se on niin puuduttavan näköinen. Niin jotenkin se on vaan niinku meille se. Että niinku USS Cobra. Mä kattelin muuten sen vähän aika sitten. Tai joku vuosi sitten. No, ja se... Eikä sen kattonut joskus. Ei se ole kyllä raponellut sen onko. Joo, siis se oli niin kalkkuna filmi, että niinku huhu. Joo, kyllä vielä halvalla tehty. Joo. Ja joo, mennään tosta eteenpäin on tässä. Niin. Rauta. Mikäs tää on omaksi? Mikäs se on se, sanon se koti... Ikioma. Ikioma, joo. Sehän on tosi pieni levittäjä. Yksi ikioma, mitä mä oon etsinyt vaikka kuinka kauan, se dinosaurusten paluu. Tiedätkö sä se? Tiedän. Se japanilainen leffa. Tiedän. Onks sulla sitä? Ei oo enää, se muistaakseni se meni Eroselle meni. Okei, okay. Joo. Se on just semmoinen, mikä kyllä kiinnostaisi kovasti nähdä dinosaurusten paluu, mutta kyllähän se on klassikkofilmi, on tämä avaruusseikkailuelokuva. Matka tuntemattoma. Matka mistä nämä on tullut? Siis on sekalaisittain tullut eri puolilta. Kyllä siinä on kuule suurin osa, on muistaakseni 3 vuokraamosta, niin se tuli kuin 10 000. Joo. Siinä oli ihan... Sanotaan, että ei sen jälkeen haluttanut isompia kasoja enää ostaa. Joo, kyllä mäkin sanoin, että kun mä noin ne juustolaatikot hommasin ja mestariperunalaatikot, niin saa olla aika hyvä tarjous, että niin kun lähtisin enää siihen hommaan, että tulisi niin kun useita, tiedätkö? En. Sen verran järki pitää olla jo päässä. Joo. Meidän mahu. Niin, että aika pitkä mieli tuo vaimo on ollut, koska tosi se ei... Niin, se mä voin hyvin kuvitella, vaikka ei nyt vaimo ole kotona, mutta voin hyvin kuvitella, että se saattaa olla niin vähän semmoinen kynnyskysymys, että niinku, mikäs tää homman nimi on. Mutta ui, siinä on Videodrome tuhon asia, kauhujen teatteri. Tässä on ihan arvo nauhaa kyllä. Ja huutoja yössä, jokuhan tätä aina kyselee. Mäkin ajattelin, että hei, että niin kuin, mä haluaisin ton leffa, ja sitten mä kävin läpi noita mun hyllyjä, että hei, mullahan on se. No niin, se. että niin kuin, ei sitä aina vaan tiedä. Tiedätkö, kun alkaa, tai no, kyllä mä tiedän, sä tiedät. Mutta kun kasettia alkaa olemaan niin paljon, niin sitä vaan äkkiä unohtaa, että... Niin se tekee. Joo. Kaikenlaista törkyästä on kerrottu. Kyllä. Vähän laiska myymä. Onko sulla mitään niin kuin leffoissa, niin kuin, onko sun joku suosikki genre, niin kuin, missä sä tykkäät? Vai tykkääkö sä niin kuin kaiken näköistä leffoista? Mehän eilen katsottiin yksi leffa, siis katsottiin, kerroppa vähän, tuhoojat. Mä ehkä pistän kuvan tähän. Niin. Oli kyllä, täytyy sanoa, että oli petty.
Oli kyllä tosi heikkoa, että niin kuin, siis takakansi ja nimi ja näyttelijät lupaa hyvää, mutta niin kuin, eihän se Ernst Borgnine, niin sehän oli ehkä 5 minuuttia. Lopussa oli vähän aikaa. Ja sitten niin kuin, ei se edes ollut mikään toiminta-elokuva, että niin kuin, no, enemmänkin... Aika semmoinen siistinen. Vahustava. Just näin. Ei niin kuin, koko ajan saa juottaa, että jotakin tapahtuu oikeasti, niin tapahtuu moni. Ei se niin kuin, ikinä alkaa. Takaa jo elokuva. Joo, ei. Kukaan huipentuu 5 minuutin loppu. Joo, ei jatkoon tämä. Saari. Mutta harvinaista. Joo, siis niin kuin, nythän puhutaan Video Express punakantisesta, että siinä on kyllä niin kuin, siinä on arvoa. Ei löydä mistä, ei vaan löydä mistä. Joo, mutta kyllä olemme tästä saanut monta tuhatta lähteä, että tässä sitten enää varmaan 34 000 varmaan lähtenyt. Okei, okay, joo. Siinä on mennytkin varmaan vähän aikaa. Onhan siinä tietenkin jokunen vuosi mennyt. Onko suojelija, onko se lähdössä vai? Ei tässä ole mitään, mutta näin olen kerännyt katsoa koteilla, tyhjiä koteilla. Joo. Se on pelkkä koteilla. Siinä on kopiokasettelussa. No, ootko katsonut Jackie Chan, suojeli? Joo, no, en tiedä, niin monen kertaa. Ehän on James Clickenhausen filmi. Kyllä Jackie Chanit pitää olla. Kyllä. Tässä on kova leffa. Ootko nähnyt? Voodoo-vuoren salaisuus. Siis tämä on niin hauska leffa kyllä. Että... On tullut nähtyä silloin leikkoja kiviin. Joo. Numero 1. Tis Ambrose. Sex. Joo. Tässä on niin paljon, tiedätkö kaikkea, että niin kuin on vaikea niin kuin pureutua. Tiedätkö, niin kuin melkein pitäisi niin kuin yksi hylly kerrallaan tehdä yksi jakso, mutta mä veikkaan, että... Sekaista seurakuntaa, että... Meidän aika ei riitä siihen. Mä oon siis 2 yötä. Mä oon 1 yön ollut tässä teillä kylässä. Ja huomenna mä lähden, että niin kun jos tämmöistä videosarjaa alkaisi tekemään, niin mä veikkaan, että aikaa ei riittäisi. Eikä kyllä varmaan edes kärsivällisyys. Joo. Mutta mä nyt kuvaan tälläin, niin kai siitä katsoja saa jotain irti. Alfred on naishuolet. Tämä oli mulle yllättys. Mähän on siis skannannut täällä Mikalla näitä kansia. Tämähän on 2 eri kansilla. On. Joo, niin on. Mutta siis mä en sitä toisia kansia ole ikinä nähnyt kyllä. Että niin kuin, en kyllä tiedä leffasta yhtään mitään. No joo, et se kyllä mitään menettä. Joo, mä uskon. Mutta hei, tää, oot sä tän kattonut? On, se on hyvä. Sitä on niin kuin, ihan sika hyvä. Joo, siis, se on kyllä hyvä. Siis mä tykkään niin kuin 70-luvun näistä tämmöisistä... No okei, en mä oikein tiedä, minkälainen elokuva tää on. Joku sanoi, draama. Mutta siis tämmönen yhteiskunnallinen elokuva. Siis niin kuin, tää on niin kuin erittäin... Mä oon varmaan aikaisemminkin jossain videossa kehunut tätä, mutta ehdottomasti löytyy Future-filmin DVD, että ei ole peruste jättää se katsomatta, kun sitä ei löydy, koska mä luulen, että sitä löytyy kyllä niin kuin aika hyvin. Joo, siis on jo. Ai, Väkivallan vihollinen 3. Kopiokannet, tyhjä kotelo. Joo, se on tyhjä kotelo. Joo. Siellä on varmaan kaiken näköistä, mutta ei... Ei tässä nyt varmaan tarvi alkaa penkomaan. 2010. 2010 avaruusseikkailu. Ei ole niin hyvä kuin ensimmäinen, mutta kyllä ihan katsottava science fiction filmi. Kun sä niin kun otat käsittelyyn, niin onko sulla joku peruste, miten sä valittet sen? Vai? Sä vaan tuut tästä ja niin, nappaa. Näin se aika paljon tavallaan sillä, että joku kyselee. Niin. Onpa hieno kansi, Paluu Eden. Niin, se joku sarja. Koko sarja löytyy, jos jotakin kiinnostaa. En ole kuullutkaan tuommoista. Siis Paluu Eden. En ole kuullut. Siis sarjastettu. En ole kuullut. Pitäisikö mun olla kuullut? Pitäis. No mikä se oikein nimi? Tai siis englannin kielen nimi? Ei tää sano mulle mitään. Voi että se on hyvä. Onko se hyvä? Se on lapsua sitä ennen, kun TV:stä tuli, niin se on jäänyt tää, hyvin mieleen. Tää on mennyt multa kokonaan ohi kyllä. Kyllä, se on hyvä sarja. Näkyy olevan, onko tässä kaikki Star Trek, uusi sukupolvi? Kyllä ne vissiin kaikki nämä on nämä, mitä on julkaistu siinä noita sarjoista. Joo. Elokuvathan on sitten erikseen. Niin on, niin. Veriloma Hämähäkki järvellä, nyt kuulostaa hyvältä. Sitten, joo. Varmaan onkin. Ai että, vähän huonossa kunnossa kannet. Mä oon se kotelo, missä tähtää vaan rapistua. Mä veikkaan, että se on mennyttä kalva toi. Tää on kyllä semmoinen penkojan paratiisi, että täällä kyllä menisi varmasti tunti jos toinenkin, kun oikein kunnolla lähtee niin penkoon.
No, tässä on täällä käynyt penkomassa ja kyllä aika hitisiä on ollut. Joo, joo. Mutta nyt on... Se on tuo Tornion kaveri käynyt monta kertaa, Koskelukin käynyt aivomassa näitä monta kertaa. Jos joku haluaisi tulla penkomaan, niin olisiko... Siis... Saa ilman muuta tulla. Joo. Eli... Mulle se on paljon helpompaa, kun joku käykin penkomassa ja minun tarvitsee penkomaan. Niin. Joo. Kun ei mitolta löyä yleensä mitään. Siis nämä on ihan tuossa... Ai että, tässä on kyllä heti hyvää kama. Muutaman dollarin tehden. Tähän Emmanuel. Täältä löytyy. Varastokappaleita. Varastokappaleita, huhhuh. Timantit on ikkuna. Emmanuel oli varastokappaleita. Joo. 007, kuoleman katse. Tää näyttää tosi hyvältä. Hyväkuntoisilta. Paitsi Aquan 8. Paitsi niin, no. Mikäs tää tämmönen? Saimaa ilmiö. Kapteeni Apassi. Niin, se on kepeen julka. Ui vitsi, zombien verinkosta. Nonni. Se on raju pätkä. No se on, sitä se kyllä on. Nyt laitin te varehausen. Harmi, kun sä et saanut niitä hyllyjä, koska siellä noissa varmaan sun näissä laatikoissa on varmaan ne, eikö nämä oli ne, mitä oli käsitelty? On, ne on juuri niitä. Että siellä on varmaan ne, niin kuin ne parhaimmat. Voi, mä tuosta on muutama aukasta. No jos voidaan, niin se olisi oikein, oikein mukavaa. Katsotaanpa vaan sitten, mitä täällä on. Nyt katsotaan, niin oikein. Nyt vähän jännittää jo. Jännitys tiivistä. Oi, oi, thunder heti. Siinä näyttää olevan heti kovaa tavaraa, kuulkaas. Katsotaanpa sitä tältä näin. Otappa siitä, mä kuvaan. Koska siinä on Valdes Horses. Joo, eli Bronssoni. Onko toi suomenkielinen teksti? Mä en ikinä näy tämmöisillä kansilla kyllä tota. Marjan video. Sitten on tuollainen. Ja siinä näkyy olevan VTC ihan alkuperäiset. Siis näissä on kaikissa alkuperäiset oikeat koteloissa. Ja siis sä oot tarkastanut kunnonkin näistä. On, kaikki on testattu ja putsattu ja vaihdettu oikeisiin koteloisiin. Siinä on Dr. Mink, se. Noihän on vähän haastavia noi Norja-kasetit. Olettaisin näet, että siinäkin on Norjakas. Siinäkin on Valdes Horses. Joo, ja tosiaan minä en tiedä näistä yhtäkä, mitä täällä on. Oi, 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 Halloween naamioiden yö. Ei ole kuule mitään hajua, että nyt se selviää itsellekin, että mitä täällä on. Joo, ja sitten tässä tulee, kato tämä videotallenne, niin sä näet sen sitten. Kato, toivottavasti. Voit tälle tarkastaa YouTubesta sen. Mitä täällä on? Olikohan toi verenimi, että tuolla sinikantisen, olikohan mulla sitä? En tiedä. Siis vai vihreä? Niin vihreä kantissa. Terror. Kato, kellun sankari. Jees, sehän olikin tää. Joo, no niin, sitähän tuossa puhuttiin. Niin, ei kato, kun mulla on tuolla sisällä se toinen hopea kantissa. Niin oli se täällä. Mulla taitaa olla kans toi. Vai oliks mulla se hopea kantissa toi kellun sankari? Kumpi on harvinaisempi? Kyllä se hopea sieltä tuo. No sit mulla on varmaan toi valkoinen. Mä en tiedä tosiaan itsekään, että mitä täällä on. Viidakon julma salaisuus. Ai ai, että on hyvä. Mä noin jo kaksi luokin. Joo, noin huono kuntoinen kotelo siinä. Tänne tuleva reikä tuossa. Kato, kuuma ajojahti kahdella eri kannella. Kahdella eri kannella, ajaa. En tiennytkö, että siitä on kaksi eri variaatioa. Mä noin jo kaksi luokia. Oi oi. Onko tota julkaistu, on toi sinisellä etiketillä, onko julkaistu sillä toisella etiketillä? En osaa kyllä sanoa, mutta veikkaan, että ei ole. No. Kyllä mä sanoin, että tässä on satanen jos toinenkin kiinni tässä laatikossa nyt jo. Katsotaan vaan, mitä täältä löytyy. Mm. Siinähän se on muuten, hotellivideo Esseltä. Close. Tuo on väärässä kotelossa, kyllä tunnu. Voi, mites me tuolla lailla tehdään? Kuolema on niin. Oi juma, spede-video ja Pink Pantherin kostoja. No, hyvä oikeastaan, kun mun on nuo. Ja siis tämähän on vielä taas niin kun, jälleen kerran Esselten hotel-video. No, että niin kun, nää on semmosia kasetteja, mikä tavallisille kuolevaisille on kyllä niin kun, täysin saavuttamattomissa kyllä. No, pistän maan. Niin, pistän ne tuota. Mä voisin skannata toi. Tämä. Joo. Eli siis katsojille tiedoksi, mä oon siis skannannut ja kaapannut täällä tota, samalla leffuja, kun mä oon ollut tässä. Ja ne tulee sitten Videospacein katsottavaksi. Siis nämä oli kaikki varastokappaleet, oli nämä. Joo. Ja jos joku ei siellä kotikatsomassa tiedä, mitä tarkoittaa varastokappale, niin mitä se tarkoittaa?
Se on jossakin hyllyssä maannut vuosikausi, että sitä ei ole vuokrattu. Niin. Vuokrattu on. Joo, eli käyttämätön. Käyttämätön. Ja missä saisin nämä kaikki tuonne, että saisin katsoa, että mitä täällä on, että pysyisi itsekin vähän kärryillä. Se on, tää on just tää harrastuksen varjopuoli. On niin sikan. Oi vitsi, kauhun kilometrikki. Fantasme torso. Oi samperi. Onko tää kahdella eri kansilla? No siis kato, kun toisessa on tota... Tuossa ei voi mitään, mutta täällä on katsottu suomenkielinen teksti tuolla takaa. Joo. Siinä on kova kela. Täällä on vaikka mitä. Kalifornia. Onko nämä kaikki VHS? On. Joo. Kaikki on VHS. Kuoleman lintu. Täällä nämä on juuri niitä, mitä minä tota, no, alkupäässä. Mitä minä en pannut. Himomurhaaja. Oi. 100 minuutin terrori. Nämä ei ole kyllä alkuperäisessä kotelossa nämä. Voin sanoa kyllä rehellisesti. Ei ole. Ja painajaisesta tulee tosi malauke. Malaude täällä on. Mikä oikeastaan hyvä, että käsitti auki. No niin, saa vähän ilmaa. Eikö mitään. On samalla nyt nämä pannaan. Me näitä olen hakenutkin, että niihin helvetti. Mutta minä muistan ulkoa, että minä testaan. Tämä nostaa nämä tuonne yli. No niin, on tästä jotain hyötyä. On, joo. Ihan jotain, että nämä tästä puhuksi. Rollerblade. Rollerball siis, anteeksi. Joo. Esseltä Hotel Video. Hotel Movie. Tämmöstä nysyvämistä, tähän se on. Joo, niinhän se vähän on. Joo, tuokin on varastokappale. Noniin. Mistä sä tiedät sen varastokappaleen? No kyllä sen näkee, että kyllä ne on käyttämättömiä niin. Kasetteja. Niin, eli, joo, et siis... Jos sä katsot noita, niin. Sillä paljon armoja näy. Joo, ihan pakasta vedetty. Niin. Kyllä. Ei niitä ole paljon käytetty. Joo, tämä oli niin sanottu hyötyhomma. Joo, hyvä. Niin sanottu hyötyhomma oli tämä. Kyllä. Kuvain saisi nämä mahtumaan tänne. Jaha, täällä oli tämäkin. Mikäs se on? Mutta kun oli tuolla se, mä oon ihmetellytkin, että missä mulla on se toinen kappale, mutta se löytyi täältä. Tuolla on tuossa varastokappale sitten. Hyllyvillään. Niin tuolla, jos huomasit, että siellä hyllyssä oli. En huomannut. No se oli siellä hyllyssä. Että... Ja tämmöistä täällä on kaikenlaista. Mulla on kans toi mustankotkan metsästys, mutta se oli kyllä, noi on aina noi Nordicin N-kannet, niin nehän on kans sitä Norjanauhaa. Niin. Tämä riippuu aina suurista. Niin, mutta siis monesti siis se on aika yleistä, että ne on huonossa kunnossa. Joo, ne kyllä kieltämättä. Halloween. Mutta tämmöistä. Joo. Kaikenlaista. Tämä oli sen verta. Niin kuin minä sanoin silloin, että minä silloin alussa, kun minä näitä ensimmäiset laatikkoja putsasin, niin minä putsasin ne vedellä. Elikkä sillähän ei irtoa paska sinne. Eli sanopas vielä, millä sä niitä putsaa? Alkkoman hoomilla. Joo, eli viru valkeeta. Vai mitä sä, mikä on sun? No tuossa on mitä viimeisin virossa kävin. Joo, eli siis huom, tää on siis tosiaan puhdistusainetta eikä mitään. Se on ihan puhdistusainetta. Eikä mikään juoppolallien juoma. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Oi. Ui. Siinä on heti Torte Conqueror. Ilmojen haukat. Yksinäinen ratsastaja Select-video. Onko tää lukki lukee? On. Ei tää joku. Saattaa olla, että se ei tässä ole. Se on varmasti ollut siinä aika. Ui ja Svenska Waltersia. Komisaario Belli. Perkele. Tuossa se muuten oli. Ui. Noni. Ui. Supersäkki. Oli vitsi. Oliko tästä eri kansivariaatio? Oli siellä, oli niin. Se toinen niin. Ruskea kansi olemassa. Ai että, kun on upia kasetti. Oli se sittenkin täällä. Joo, no niin, mahtavaa. Ketjun tuo.
Tästä tahtoo irrota niitä. Joo. Onko alkuperäinen kotelo? On. Joo. Alkuperäinen kotelo. Ei vitsi, mä ottaisin tästä skannin kyllä. Ota pois. Ui ui, avaruuden pirut. Siinä on kyllä niinku todella pirullinen kasetti. Adventures of... Tästä voin sanoa, että näissä on tämmönen kotelo ollut näissä Harleissa. Tiedän varmaksi sen, koska mulla on kaksi näitä varastokappaleita. Okei. Okay. Eli semmoisena ne on lähetetty niin, tehtaalta. Eli, niin, tuommoiset ruksikotelot. Joo, okei. Okay. Että täs tiedätte, katsojat. Niin. Koska noitahan liikkuu niin paljon, että siis älkää ostako, jos näette väärällä kotelolla. Joo, ei kannata. Ei kannata. Ei kannata uhrata. Jos parilla eurolla löytää, niin heittäkää pois. Joo, kyllä. Tämä oli vitsi. Joo, mutta sen voi sanoa niin kuin varmaksi, kun kaksi. Se Monster from Outer Space Invasion of Astro Monster, niin on varastokappale. Joo. Ja huudosta ostin joskus. Niin. Ei varmaan 10 vuotta. Ainoa huutaja, vajaa 20 euroa kappale. Se olit kyllä oikeassa paikassa, oikeaan aikaan kyllä, voisi sanoa. Näissä on kahdella eri kotelolla levitetty näitä. Okei, no mulla on mun mielestä just tää. Niin, se on sinisellä ja se musta on ihan samanlainen, mutta siinä lukee samalla lailla. Joo. Mutta musta tämä sininen on tyylikkäämpi. Joo, joo. Ja siis se kotelo on sininen. Niin. Joo. No. Oli muuten kallis kasetti. Mitähän mä tosta maksain? Niin, 100 vissiin. Joo. Ja näissä on alun perin ollut tämmönen sininen etiketissä. Sininen etiketti. Se on näköjään Caddyshack. Mä en ole ikinä nähnyt tuota VHS. No siinä kyllä sininen etiketti. Niin, joo. Ja näissä teknoissa oli, on tämmöset. Niin, tätä sä tarvitset. Näytäpä sieltä sisältä. Onks nää... Mä en kyllä tiedä, onko mulla tämmösiäkaan. Nämähän on aika paksuja. Niin joo, mutta joo. Vaikka se on sitä hepposta muovia. Niin... Joo. En ole kyllä varma, onko just tuommoista, mutta nyt mä tiedän mitä etsiä sitten. Tuollaiset kolot missä. Kotosalle. Kolot on, että... No näitä mä oon kans kerännyt, missä on Nikeen tarrat näissä, niin näitä on kans tullut kerättyä. Joo. Mä en silloin ihmettä. Jos tuota niin. Ihmisiltä löytyy, niin, niin. Mä en silloin ihmettä, että mitä sä niinku tarkoitat siis Nikke-starista. Mä aloin katsoa, että joo, että siis hetkinen, että onko tää niinku niin tärkeä tää tarra, että niinku, et siis niinku, mutta näköjään, että jos sulla niitä muutakin on, niin siis onhan toi nyt siis paljon harvinaisempi kuin perusversio varmasti. Joo, mutta siis tää on kaikki, mistä löytyy Nikkeä, niin voi tarjota mulle. Joo, että sä tiedätte. Niin, mutta jos huomasit, siinä oli siinä toisessa himomurhaessa oli Nikkeen. En huomannut. No siinä oli Niken tarrat. Joo. Mennään sinne vähän syvemmälle vielä. Kun kerta tässä ollaan, niin sit varmaan voisi pistää ensimmäisen poikki. Oi, oi, Kalikula. Oi, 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 Kalikula. Koko illan elokuva 145 minuuttia. Ja siellä on toinenkin. Kamerakin menee sekaisin nyt. Se ei pysty käsittelemään, kuinka hienoa tää on. Tämä on kahdella eri kansilla. Se on vaan tarra. Tarra vain päin. Joo. Se on... Ei tiedä mikään pakko meillä mulla on noin. Siinä on VTC. Siinä on toinenkin VTC-musta. Ja... Noniin, nyt on asia. Se on VHS vaikka peittaluppi. Okei. Noi on kyllä niinku siis... Se on Emmanuelle 2, vedä aseesi sapa. Mutta noi on noi VTC-mustakantiset, ne on kyllä kiven alla. Joo. Ei nykyään ainakaan löydä kyllä kauhean usein. Katsotaan mitä siinä on lämmäri. Siinä kuulkaa kaikkea herkkua kyllä on. Löytyy ihan joka lähtöön, että Emmanuel 2. Grace julma maa. Ohjelmoidut lihakset näkyy olevan siellä ihan alhaa. Ja sen verran vielä, että nämä mitä me putsaan, niin on myös laatunauhoilla paitsi... Nämä, koska ei näistä... Niistä ei ole vaan. Niin, minä olen aika vakuuttunut, että kun näitä, mitä ei löy sitä Niken sarjasta, niin ei löy muuta kuin on Harley-versio. Joo. Joo. Koska niitä ei ole muita tullut vastaan. Se on kyllä tosi sääli, että ne on säästänyt väärässä paikassa niin sanotusti kyllä tuossa kohtaa, koska... En mä tiedä miksi, siis tämä on jotenkin niin kämänen tämä kansimalli, mutta toisaalta aika siisti mun mielestä siis tämä kansipohja. On se, joo. Että niin kuin... Hyvin semmoinen pelkistetty. Niin, siis tosi se, siis tämmöinen niin kuin, miksi se sanotaan, siis, en muista sitä sanaa.
Mutta tämmösiä... On hieno. On upeeta. On erittäin, erittäin upeeta. Ja siis huom, tässä on vaikka kuinka monta laatikkoa, että tiedän mitä sieltä löytyy, mutta ehkä mun tarvii ottaa uusi reissu tänne sit, kun sä saat hyllyt sitten. Joo. Sitten varmaan... Saadaan hyllyt, että ne on ne. Ne on vielä... Mutta siis kyllä me tämän vuoden puolella ne meinaan saa. Että sen verran. Joo. Kun saa sen vain... Mutta nyt täytyy vaihtaa tuota niin... toimittaja. Mm. Mä olen tuota paikallista puuseppaa aina käyttänyt. Ensimmäinen kerran mulla nyt on ongelmia. Niin. Se on ihan hyvä tuke paikallista yrittäjyyttä. Niin, se on joo. Nämä home-videot, tai se erittäin lyhyt on jostain syystä. Se on sillä Norjan kasetilla. Se on ollut huonossa kunnossa kyllä. Prisoners. Mikäs tää on? No se on se sama, minkä se eilen rippasit. Ah joo. Joo joo. Okei. Okay. Mutta mä oon vain tuota... Tuommoisella kannalla. Joo. Siinä se on. Vauhtihurjat. Mutta tuossa on se, noissa ne joskus on näitä TV. Niin nämä on scan-video. Joo. Okei, ei ole tullut vastaan. Senkin ostin Terolla tuossa vähän aikaa. Eikä ollut halpa kasettia, se oli beta. Hmm. Niin on tuo. Toi varmaan VHS on. On se. Kyllä nämä on kaikki VHS, mitä täällä on. Kaikki on VHS. Niin sitä pitää. Niin se pitää, joo. Mutta tämmöstä tämä. Joo, eli tässä oli tää autotalli. Nyt meillä on kyllä ihan varmasti tarpeeksi materiaalia tähän ensimmäiseen jaksoon. Mutta mehän seuraavaksi menemme sisään taloon. Ja siellä vasta hienoja aarteita onkin. Mutta sen te näette ensi viikolla. Rewind it.